Mutta seuraava kappale kertoo tästä esineestä. Toimme tämän todistuskappaleen teille tähän osoittaaksemme, kuinka meitä on kusetettu. Hyvän näköinen on muuten. Paljon... Joo, kauniin näköinen. Paljon vähän niin kuin sinäkin. Joo, aika nätti, mutta ihan paskaa. Aika nätti päältä, mutta helvetisti ajettu. Kovasti on vedelty tällä. Kappale nimeltään Paskan myivät. Isoin vaikutusvalta ja naisia, koko ruokia nosti keulia. Tyttöjä riitti ja hauskaa oli, kunnes ketjut kaikkea se sanoi koli. Kimma nauro mulle ja sano kuules ketkä sulle. Paskan meidät! Ääniä korjasin ja helpoisin, on kädet ja maine musteni. No viritin sen niin, että kulki sen sataa ja läksin taas takas Kartsalalla. Tytöt ne mulle uskotiin, sä poliisitkin perääni. Yleensä tiukassa kurvissa, rupas heiluu paperin satula. Tyttöä riitti ja hauskaa oli, kunnes kädet katkeelta sano koli. Kimma nauro mulle ja sano kuules jätkä sulle. Paskan meivät! Asetin oten ollenkaan, ringasin vain kapakkaan. Huikaa niin huimasti, mä tanssin tulin tuimasti. Juupelissa ostin uuden navan, tuumin että koittaa se jopa kauas ne paskaa yksiä ryki. Kunnes kerran minä sen tyttöä riitti ja hauskaa oli. Kunnes kätit katkeille sano koli. Kimma nauro mulle ja sano kuules jätkä sulle. Paskan meivät! Paskan meivät! Paskan meivät!